Ollaan Vistysissä ja lähdetään jatkaa matkaa Kalvariaan. Olemme siis Liettuassa ja Eila tulee tuolla vähän perässä. Mä tässä oottelen tässä risteyksessä ja saadaan hyvää pohjatuuli selän taakse. Tässä on sitten aika tavanomaista, tällaisia patsaita on täällä tien varsilla. En tiedä mikä niiden merkitys ja tarkoitus on, mutta tällaisia täällä on. Oma järvi ja tuolla taustalla on Venäjä. Itse asiassa Liettuan ja Venäjän välinen raja on tällä puolen pitkälti, yli puolen väliin ton järven. Ja tuolta me tultiin eilen illalla. Lähettiin sieltä Sikaista vai Sakaista.